Moikka, mä oon Nelli ja mä oon lähes reissuun. Kun mä matkustan, niin mä haluan tutustua paikallisiin ihmisiin ja kokea sen paikallisen kulttuurin. Mä oon päättänyt lähteä sohvasurffaamaan, jotta mä mahdollisimman nopeasti tutustuisin siihen paikkaan ja ihmisiin. Se myöskin tulee halvemmaksi kuin hotellissa majoittuminen. Moi! Mun nimi on Matias ja tää on mun koti. Mun kodin lähellä on paljon turisteja, jotka kyselee aina minne mennä ja mitä kannattaisi tehdä. Ja mulla on usein tullut mieleen, että mä voisin jeesata ja näyttää niin kuin kaupungin parhaita puolia ja mihin kannattaa lähteä siitä. Toisaalta onhan mulla tossa sohva aina tyhjillään joka yö, että kyllä siihenkin mahtuisi nukkua. Mä toivon, että mä annan mahdollisimman hyvän kuvan itsestäni. Tekeehän tää majoittaja kuitenkin tosi ison palveluksen. Ottaa tuntemattoman ihmisen sohvallensa nukkumaan. Mä en halua olla liikaa vaivaksi, mutta mä toivon, että tämä majoittaja lähtisi mun kanssa vaikka kaupungille ja näyttäisi vähän paikkoja. Mutta minkälaisia olosuhteita ne vieraat sit oikein odottaa? Onhan tää sohvakin aika pieni. En mä mahdu tähän suoraksi. No, ehkä sä voisit nukkua jalat koukussa tai jos se on lyhyempi, niin sit se mahtuu kokonaan tähän. Muutenkin onhan tää aika intiimi tila tällainen yksi ja kahdelle toiselle ventovieraalle ihmiselle. Mä kirjoitin mun Couchsurfing-profiiliin, että mä oon sosiaalinen ja ulospäin suuntautunut ja mitä vielä. Tuntuu yllättävän haastavalta kirjoittaa tommosta listaa itsestään ilman, että se tuntuisi työhakemukselta. Hei, nyt joku niistä vastasi. Couchsurfing-hostina mä olen ainakin varmasti vieraanvarainen ja rento ja tykkään mun kaupungista. Ja vieraille mä voin luvata, että näytän jotain sellaista, mitä ei niinku turistioppaista löydä. Tai ainakin jotain sellaista, mitä mä itse tykkään tehdä. En mä usko, että ne on turistioppaissa. Hammasharja melkein unohtu. Nyt mulla on vaihtovaatteita, lukemista. Tarvinkohan mä makuupussin? No ehkä mun hostilla on sitten mulle petivaatteet. Kaiken pitäisi olla valmista. Minkäköhänlainen tyyppi se mun hosti oikein on? Se lupasi tulla kyllä juna-asemalle vastaan ja muutenkin vaikutti aika mukavalta. Pitäisköhän mun viedä jotain tuliaisia? Tai tehdä illemmalla sit vaikka jotain ruokaa? Mut mähän voin opettaa tämän mun hostin vaikka soittamaan.